moi. Sehän tiedetään ennestään, että satamissa luullaan, että AKT on tärkeämpi kuin BKT. Silti moni hierasi silmiään, kun luki, että viime tiistaina AKT pani satamat seisomaan vuorokaudeksi. Satojen miljoonien eurojen tuonti ja vienti pysähtyi. Täysin ulkopuolisille yrityksille aiheutettiin huomattavat vahingot. Yleisesti ajatellaan, että lakko oli laiton. Totta kai laiton lakko, koska AKT:llähän oli voimassa oleva työehtosopimus ja työehtosopimuksessa palkansaajat saavat tietyt työsuhteen edut ja työnantaja saa työrauhan. Siis työrauhan, eli että ei ole lakkoja. Näin ollen yleinen käsitys on ja oli, että viime tiistain lakko oli laiton. Mutta ei se ollut laiton. Se oli täysin laillinen lakko. Se on käsittämätöntä, mutta se oli laillinen lakko. Nimittäin meidän lainsäädännössä tällaiset niin sanotut tukilakot ovat laillisia. Ja tässä tapauksessa AKT osoitti tukensa Teollisuusliitolle, joka kiistelee yhden yksittäisen yrityksen, eli Keitele Groupin kanssa sen työntekijöiden työehdoista tai itse asiassa niiden solmimisoikeudesta. Siis sä et voi lakkoilla oman työehtosopimuksesi parantamiseksi, mutta vaikka sulla on työrauhavelvoite päällä, sä voit lakkoilla kaverin työehtosopimuksen parantamiseksi. Aivan järjetön tilanne. Vielä pahempi. Myös poliittiset lakot on täysin laillisia. Eli jos sua ottaa päähän Suomen hallitus, tai jos sua ottaa päähän, niin kuin mun nuoruudessa, Amerikan hallitus, niin sä voit ryhtyä lakkoon ja lähteä vaikka eduskuntatalolle osoittamaan mieltä. Ja se on täysin laillista. Eli vaikka sulla on työrauhavelvoite ja sun pitäisi tehdä duunia ja sä saat siitä sovitut korvaukset saisit, niin sä voit sanoa, että mua ottaa päähän toi USA:n politiikka ja sä voit lähteä osoittamaan mieltäsi. Siis käsittämätöntä. No sit sanotaan, että niin, mutta tämähän on mielenosoitusoikeus, että sehän on kaikkien myös työntekijöiden perusoikeus. No tietysti se on perusoikeus, niin kuin lakko-oikeuskin on. Mutta sitä perusoikeutta, eli mielenosoittamisen perusoikeutta, niin sitä sä toteutat menemällä omalla vapaa-ajallasi vaikkapa sitten eduskuntatalon eteen osoittamaan mieltä. Ja lakon perusoikeutta sä toteutat silloin, kun ei ole voimassa olevaa työrauhavelvoitetta. Meillä on työrauhalainsäädäntö tuolta 1940-luvulta ja 1960-luvulta. Ja ne on niin vanhentuneita kuin olla voi. Eli vaikka sulla on voimassa oleva tessi, sä voit pokkana mennä lakkoon, kun et mene omaa tessiäsi vastaan, vaan naapurin tessin puolesta tai vaikka Amerikan hallitusta vastaan. Ihan toinen juttu. Paljon tehdään mielipidemittauksia ja totta kai erilaiset etujärjestöt laittaa niihin johdattelevia kysymyksiäkin, mutta silloin kun isot mediat, vaikka Yle tai Hesari tilaa arvostetuilta mielipidemittauslaitoksilta, erilaisia mielipidemittauksia, niin en itse ajattele, että kysymykset olisi tarkoituksella johdattelevia tai että niihin sisältyisi jotain salattuja tarkoitusperiä. Mutta sitä huolimatta aina kysymyksen asettelu on harkinnanvarainen. Ja otanpa pari tuoretta esimerkkiä Helsingin Sanomissa olleista mielipidemittauksista. Nimittäin Hesari teetti mielipidemittauksen turvapaikanhakijoihin liittyen ja kysyi muun muassa, sitaatti. Jos Suomessa pitkään oleskelleita, kielteisen päätöksen saaneita turvapaikanhakijoita ei voida palauttaa lähtömaahansa, heille pitäisi antaa tilapäinen oleskelulupa. 38% oli samaa mieltä. Siis ei voida palauttaa lähtömaahansa. No miksi ei voida palauttaa? Onko joku objektiivinen este? Ei. Vaan kyse on siis ihmisistä, jotka eivät suostu palaamaan lähtömaihinsa. No mitäs jos olisi kysytty, että ihmisille, jotka eivät suostu palaamaan lähtömaahansa, niin tulisiko heille antaa tilapäinen oleskelulupa? Niin olisikohan silloinkin 38% ollut tämän väitteen kanssa samaa mieltä? En usko. Joku jossain, en tiedä missä, on päättänyt, että käytetään ilmaisua ei voida palauttaa, vaikka täsmällisempi ilmaisu olisi ollut se, että puhutaan ihmisistä, jotka eivät suostu palaamaan. Toinen
ilmeisesti samassa yhteydessä tehty mielipidemittaus kysyi, että olisin valmis kiristämään verotusta Suomessa, jotta hoitohenkilöstön palkkoja voidaan nostaa. Miksei kysytty, että olisin valmis etsimään säästöjä julkisesta taloudesta jostain muualta, jotta hoitohenkilöstön palkkoja voidaan nostaa. 45% oli muuten samaa mieltä. Joku jossain oli päättänyt, enkä usko mihinkään salaliittoihin, että kysytään nimenomaan, että olisin valmis kiristämään verotusta. Mutta ei kysytty, että olisin valmis etsimään säästöjä jostain muualta julkisesta taloudesta. Se on valinta, ja se valinta, jota aina joudutaan tekemään kysymyksenasettelussa, se varmasti vaikutti vastauksiin. Ihan lopuksi, kun sairaanhoitajista kysyttiin, niin totta kai suurin osa on valmis antamaan heille suuremmat korotukset kuin korotukset keskimäärin, ja sehän on ihan ymmärrettävä ja oikein. Mutta mä luulen, että suurin osa suomalaisista olisi valmis antamaan ihan kaikille palkansaajaryhmille keskimääräistä suuremmat korotukset. Mitenköhän se olisi mahdollista? Moi.